Mikä Simasen otto? Miikän Simasen otto alkaa. Tervetuloa hauskoihin kotivideoihin! Hei, tää on loppu! Moikka! If you need it! Tapahtui lampun kanssa, kun he leikkelivät. Pelastusliivit paloivat. Hei, kannattais tota nyt Rikolliset. Mitä vittu? Äkki koska jääpoikkoa. Juokse tuonne luolaan äkki, mistä jääpoikot on. Kuvataan uudestaan. Uudestaan. 3, 2, 1. Se palos lamppu. Joo. Se on ehkä liian hidas lyönti. Se on iso tuolla. Tässä tää kuvaa. Kunnolla niinku kättä ja hihaa näkyy siinä. Niin. Joo. Okei, tuliks? Se salainen ovi aukesi. Jag var på väg. Ska ta oss alltså. Hello! Hello! I lost my tooth! I'll cover you! What the fuck is your problem? Shit, this is for your own good. Man, this is for your own good. Don't do it! We can still save him. Shit, fine. How many fingers do you see? Suksit helvettiin siitä. Tässä lähtevää. No ei tästä näe mitään. Haistakko? Tätä on suunniteltu jo vuosia. Help me! Kyllä se ehkä pääsi tosta käännyttyä. Ero päätun ylös. Voi. Millä kädellä? Nyt meni niska. Otan hampaisustakin. Voi No vi. kuvas autoja vähän. Täällä on nää kuvausten autot. Ei nyt näe mitään. Täällä on nää autot. Olisiko heiltä nää tähän autoon niin nää kamppeet? Mies on meidän auto. Ei me päästä pois. Kyllä. Tässä on ihan semmonen pari senttiä pakittaa. Ja sit tiukka käännö, sit pakitat taas. Se on ainakin huono aikaa. Kauan sulla on ollut kortti? Viikon. Tossa... Okei, let's go, you old pallovasi. Perkeleen kakkarat. Nyt ne saa kärsiä. Perkeleen kakkarat. Miehän niillä näy.
kirottu! Minä sanoin kirottu! Katsotaanpas. Jaa, mitähän tämä oikein sisältää? En tiedä, pitäisiköhän se avata. Voihan sitä Kappas. Sydämestä tulee varoitus. Riemulla veren hyytyvällä. Muista mitä tapahtui, kunnes... Kappas, runo. Sydämestä tulee varoitus. Riemulla veren hyytyvällä. Muista mitä tapahtui, kun 9. päivällä... Näkyy! Voit auttaa! Heiluttele. No niin, voit auttaa! Ei helvetin vittu. Siis, ei helvetin vittu, taasko se... Ei helvet, taas se tapahtuu. Sano jo. No sano jo. YKK. Ai sä. Nyt äkkiä, kun sä käsit toimistoon. Niin, mennään! Nyt voi. Eikö me otan kättä? Ui kauhistus! Äkkiä takaisin se... Ai vai? Joo, voi alkaa. No hyvä jumala, tarkistakaa nyt onko se Harry Potter siellä mielisairaalassa. Jumala, tarkistakaa nyt onko se Harry Potter siellä... Tarkistakaa nyt onko se Harry Potter siellä mielisairaalassa vai ei? En minä tuollaista en nähnyt. No sitten hyvä aika lopettaa dieetti. Rasia kohtaus. CH Se jo. alkaa. Ei tämmöisen rispitteen iltaa ole. En minä tuollaista en nähnyt. No sitten No osta hyvä. se, hei, rasia siihen kuvaan, se ei näy. No itseä mukaan näe. Ei, se jäi tonne alle. Voi. Kohtaus CH pois takaa sieltä noin. Niinku muusta. Noniin, ja... Ristiä nyt ei ninjaa nyt siinä. Ja... Klaffi. Kun sinäkin. Ei tämän boksi. Hanskojen kanssa. Klaffi. Pidä enemmän ystävänpäivämakeista kuin joulumakeista. Otatko sinäkin? No mikä ettei. Kuka sen lähetti? Ja klaffi. Akku loppuu 5 sekunnin päästä. No okei. Laittakaa vittu sähköönsä. NYT nyt. Pidetään ystävänpäivämakeista kuin joulumakeista. Otatko sinäkin? Kuka sen lähetti? Katsotaanpas. Ja mitä sit tapahtuu? No sit kun saa. Ja... Autokohtaus klaffi. Mitäs tämä oikein on? Mitä sit tapahtuu? 100 723 037 456. Otto, klaffi. Meni. Mitäs täällä oikein on? Runo. Sydämestä tulee varoitus. Riemulla veren hyytyvällä. Muista mitä tapahtui, kun 9. päivä on lähellä. Anna, ota. Niin, mut silti se on vaikeampi tappaa. 4, 5. Homo liikkuu. Nel, 5. Homo liikkuu. Kaksi, 3, 4, 5. Homo liikkuu. Ei mikään kiire. Auto meni taas. Niin meni. Mut mä en... Arvaa mikä se on ongelma. Älä pysy perässä. Ei. Me saa vielä kaatua. Niin, minusta tuli mieleen. Oho, katkee! Mä en saa vielä kaatua, koska pitää näkyä se naula sitten jostain sivukuvasta. Niin silleen. Siinähän se. Voi hyvä jumala. Niin. Meneekö sä Hei. Muista se 5 sekunnin juttu. Mutta pitää kääntää ympäri. Ei näy vielä. Kato. Ja nyt. Nyt on näyttää aika kovaa. Upea.
ruusut, punaiset, orvakit, siniset. Yksi on kuollut ja niin sinäkin olet. Mikä Simasen otto? Mikä Simasen otto? Alkaa. Mihin mä laitan nää? Pac-Man. Älä kolistele. Noin. Ei se paljon. Ai helvetti. Roope menee ampumaan Maurin. Hän tökkäisi jotain perseeseen. Ja Stesi. Vettä. Minne se menee? Kyllä. Pyssy sen päälle. Meidän pitää kauempaa. Rovi menee. Se menee taas. Sitten ollaan varmaan näytettynä painellaan. Ihmiset lähdet kuulla jotain. Miten se menee taas? Ei se huomannut, Rovi rappus kiinni. Ei se huomannut sinua. Sitä ei oo mitään. Ei oo, siellä lopeta. Jotakin pelikartta idiootteja. Mihin pitää korttia saada? Tullaan, ne onkin niin pitkä. No joo. Älä karttaa mihinkään. Tääkö se hytin numero, joka kohti korttia? Saatko sä hytin kortin? Saatko sä hytin kortin? Ai miten sä sait? Se on sun makkaran. Why you little